Elokuun lopulla tapahtuu ulkopolitiikassa. Suomen suurlähettiläät ympäri maailmaa ovat jälleen pitkän tauon jälkeen koolla Helsingissä yhdessä ulkopoliittisen johdon kanssa. Kokousta pohjustaa Suomen historiallinen ratkaisu liittyä puolustusliitto NATOon. Maailma on muuttunut monella tapaa arvaamattomammaksi. Venäjän hyökkäyssota on muuttanut Suomen ja Euroopan turvallisuusympäristöä pysyvästi. Ulkoministeriö tekee työtä Suomen ja suomalaisten turvallisuuden hyväksi. Suomen kattavaa edustustoverkkoa ja vaikuttavaa diplomatiaa tarvitaankin tässä uudessa tilanteessa enemmän kuin koskaan. Sota on sekoittanut myös globaalitalouden. Juuri nyt on tärkeää auttaa yrityksiä löytämään uusia markkinoita tässä sodan ja pakotteiden määrittämässä tilanteessa. Ulkoministeriöllä on tässä keskeinen rooli. Ilmastonmuutos ja muut maailman viheliäisimmät ongelmat eivät ole kadonneet mihinkään. Ulkoministeriö työskentelee kestävän kehityksen edistämiseksi ja puolustaa monenkeskisyyteen ja ihmisoikeuksien kunnioittamiseen pohjautuvaa maailmaa myös epävarmuuden keskellä. Tervetuloa seuraamaan suurlähettiläskokousta ulkoministeriön verkkosivuilta ja sosiaalisen median kanavilta.